Me ollaan tultu nyt syvään päätyyn. Ja sen takia, miksi me ollaan täällä, niin moni on ihmetellyt, että mitä hittoa, että miksi BMW on nyt yhtäkkiä BMW-moottori. Niin nyt me vähän pohjustetaan sitä, että miksi BMW on BMW-moottori ja mitä Honda moottorilla oikein tapahtuu. Eli tässä on nyt tapahtunut niin sanottu sukkeli- ja sattumusten sarja. Tässä on positiivisia, pääsääntöisesti positiivisia seikkoja, mitkä on vaikuttanut tähän päätökseen. K-moottorisvappi tullaan joka tapauksessa tekemään, mutta kun me aloitettiin keväältä vihreä E36-hanke, mä olin jo alun perin päättänyt, että auto tehdään valmiiksi, koska me saatiin tähän asiallisia yhteistyökumppaneita mukaan. Mä myöskin halusin, että me saadaan ulosmitattua yhteistyökumppaneille oikeasti toimiva auto, millä ajetaan. Mä tein kuitenkin kesällä päätöksen luopua tuosta Nuppulantien nykyisestä hallista, että se annetaan pois. Ja tämä syyskuu, mitä nyt eletään, niin tämä on ollut viimeinen kuukausi siinä hallissa. Mä tulin vain yksinkertaisesti siihen lopputulokseen, että se K-moottoriswappi sellaisella toteutuksella, että mä olisin ollut siihen tyytyväinen tässä aikataulussa, ei olisi ollut kauhean realistinen. Sitten toisena sattumuksena kävi niin, että auto, mikä hiljattain esiteltiin täällä kanavalla, esiteltiin juuri siitä syystä, että mä en olisi koskaan ajatellut, että se auto koskaan vaihtaa enää omistajaa. Hyvin vahvasti se oli jotenkin tullut mulle selväksi, mutta sitten kävikin niin, että auton omistaja halusikin siitä autosta eroon. Yksi vaihtoehto olisi ollut myydä se sellaisenaan jonnekin, mutta mä jotenkin kuitenkin mietin, että mä olen aika monta sellaista autoa, millä jonkinlainen historia on päästänyt käsistäni, ja se on ensimmäinen auto, mitä mä oon koskaan kokonaisvaltaisesti rakentanut. Eli alusta loppuun kaikki alustat, puslat, akselisteon puhallukset, moottorit ja niin edespäin. Se summa, mitä siitä autosta ehkä olisi saanut, olisi voinut tyydyttää omistajansa, mutta me tultiin sellaiseen johtopäätökseen, kun siinä oli harvinaista, nykyään harvinaista E36M3-osaa ja vannetta ja muuta vastaavaa, ihan kohtalainen määrä, niin me päätettiin niin, että mä rakennan sen auton vielä kerran uusiksi. Ja ne kaikki M3-osat ja muut vastaavat tullaan myymään siltä pois, eli auto tavallaan tyhjennetään kerran vielä tyhjäksi koriksi. Sen auton osat on siis myytävänä, suurin osa sen auton osista on myytävänä, osa on jo myyty, ja loputkin tullaan myymään, eli auto on jo purettu. Vaaleanpunaisen E36-moottori on mun vihreässä E36-osessa tietynlaisilla modifikaatioilla tällä hetkellä paikallaan. Me ollaan saatu nyt tuotettua toimiva auto, ja me ollaan sillä jo ajettu kohta 1500 kilometriä, ja K-moottorisvappi tulee jatkumaan vaaleanpunaisessa korissa määrittelemättömällä aikataululla. Nyt nautiskellaan vihreästä. Sen aika kun nautiskellaan, vihreä sitten myydään seuraavalle innokkaalle omistajalle ja sitten jatketaan uusia projekteja. Ei ole varmuutta, että jatketaanko suoraan E36-projektista, mutta tarkoitus olisi pystyä jättämään se kori odottamaan tulevaa aloittamista, mutta voi olla, että sitä ennen tehdään jotain muuta. Meillä on muutamia vaihtoehtoja. Mopot toki, sen te olette jo nähnyt. Mutta meillä olisi tuossa myöskin autovaihtoehtoja. Meillä olisi esimerkiksi 84 Ford Sierra jemmassa. Mä en tiedä, mahtaako kuvaajakaan tietää, että tästä tällainen auto löytyy. En tiedä, tehdäänkö siitä mitään, mutta sellainen olisi. Ja sitten tänään on vähän visioitu yhtä aika jännittävää projektia. Mutta ei paljasteta kauheasti vielä tässä kohtaa. Mutta tässä oli nyt mun mielestä hyvin niin selkeästi selostettu, minkä takia projekti sai nyt täyskäännöksen ja mitä tulevaisuudessa tulee tapahtumaan. Mutta mä olen itse ainakin tyytyväinen, että päätös tehtiin, ja uskoisin, että myöskin yhteistyökumppanit on tyytyväisiä siihen, mitä nyt tehtiin. 213 hevosvoimainen vihreä E36, erittäin herkkä, menee mutkaa hienosti, kumi palaa, et cetera, et cetera. Joku voisi miettiä, että meidän swappi meni hukkaan, mutta se, mitä me ehdittiin tuossa kuukauden aikana, kun me sitä swappia tuohon vihreäseen valmisteltiin, me ehdittiin tehdä moottorinkorvien jigi, yhdet valmiit moottorinkorvat. Sitten meillä on aihioita, jos joku muu haluaa tehdä E36-K-swappia, meillä on moottorinkorva-aihioita aika paljon. Koneen sijainti on sovitettu, imusarja on visuaalisesti mitattu, että mitä sinne kannattaa laittaa. Ja öljypohja on valmisteltu ja mitattu niin, että me tiedetään hyvin tarkkaa, millä paketilla me saadaan mahtumaan K-moottori E36 etupalkin ja konepellin väliin. Eli me ei olla kauheasti edes
tuhlattu aikaa ja tehty turhaa työtä, koska me olisi kuitenkin pitänyt moottori irrottaa tostakin autosta. Niin nyt meillä on valmis layoutti E36. Oikeastaan mitään sellaista suurta, mitä ei normaalissa kasvapis tarvitsisi tehdä, niin ei jäänyt tekemättä. Että sitten tällaista jotain letkuja, sovittelua ja muuta vastaavaa, mitkä tulee joka tapauksessa eteen, niin ne on sitten seuraavana listalla, kun seuraava koosvappi tehdään. Mun mielestä oli tärkeintä se, että me saatiin hieno toimiva harrasteauto rakennettu reilus puolessa vuodessa. Aika kokonaisvaltaisesti rakennettu, taka-akseli vahvistettu, akselistot hiekkapuhallettu, iso jarrusvappi, moottorisvappi, uretaanipuslat. Mitä muuta me ollaan siihen tehty? No nyt se moottori, NER, täys coilover-setti, OTS ultraleggerat, ja on käyty bimmerpartyyl, on käyty miittingeissä ja muuta vastaavaa, niin mä olen itse hyvin tyytyväinen. Tämä on nyt ehkä se autojen rakentamisen perusfilosofia jatkossa. Et mä olen rakentanut 2-5 vuotta kestäviä projekteja. Nyt me tehdään lyhyempiä stinttejä. Me tehdään sellaisia projekteja, mitkä on helposti pureskeltavissa. Toteutuu suht nopealla aikataululla. Ja sitten siirrytään seuraavaan. Niin tämä on ehkä nyt se. Tämä on se, mistä mä nautin, ja tämä on se, mitä me halutaan tehdä nyt ja jatkossa. Tämä ainakin toistaiseksi. Kattokaa, eikö mulla hieno Milwaukee kameralaukku. Täällä on kaikki meidän equipmentti. Onko ei ole uikkarit siellä? Ei ole uikkareja, mutta kaikkea muuta löytyy. Ja toi projektista vielä sen verran, että toi, tai projekteista. Se, mitä mä nyt sanon, ei välttämättä päde enää huomenna. Mä pidätän oikeuden muuttaa suunnitelmaani seuraavan 5 minuutin aikana. Mutta projekteja tullaan silti toteuttamaan ja ei ikinä tiedä, mitä seuraavaksi tapahtuu. Tämä on M52, et sä. Joo. Tässä on M50-venttiilikoppa ja jotain muutakin. Piti sanoa niinku laulus. Niin. Mutta rikki tää on täällä. On tietenkin. Onko? Oh. Niin kirjo. Onks siellä just nyt tää ämpä? Ota halki. Miks sä nyt voi nostaa vaan pois? Tuo pitäis voida. Aset noin pois. Letkut on kiinni. Noin. Flexin toinen. Flexin toi liisi on vielä kiinni. Se on hyvä, kun kone on vielä lämmin. Noin. Noin. Niin kuin tässä on, mun täytyy tää vielä siihen, antaa siihen mukaan siinä ahdinsarjassa, kun tässä on coolerin kiinnikkeet. No ei vaan. Mulla on semmonen ahdin, että mulla on niinku tarkoitus sille, mitä mä teen. Ai niin, mä muistan, mä olin ekalla koeajolla tän auton kanssa maskus. Niin toi letku, mä olin unohtanut laittaa sen niinku riiputukseen. Toi letku laahas maahan. Maskoja nousiasta välisessä mäessä meni puhki. Ja mä oon varmaan vaan jatkanut se sen takia. Pitäisikö katsoa, mitä siellä on sisällä? Siellä on joku hylsy tai joku. Tuolla on yksi hylsy. Yhdessä mun sarjasta puuttu T45 hylsy muistaakseni. Niin se on tuolla imukotelas yhtenä tukkeena. Niin kun, siellä on yksi letkunpää tukittu se hylsyn kanssa. Sitten mä sain sen, nyt mulla on taas täys sarja. No niin. 12 vuotta, joten mä oon ajanut T45. Vai mikä koko tää on? Mikä tää tulppa oli? Joo, TX45. Se on ollut tää 12 vuotta. Se oli ainut, minkä sai, kun konehuone oli kasattu ja se oli aivan täynnä, niin se oli ainut, minkä sai työnnetty sinne ja jotenkin kiristetty. Joo. Kyllä se on pysynyt. Ai niin, tonnekin on tehty väistö, en mä edes muistanut. Mitä se väistää? Jarrutehostin. Näkin saa myydä pois. Vaijeri vielä. Sen saakin noin hyvin. Noin, tää on kyllä kivoimpi auto. Autoja Nipari. Noin. Nyt
se ei varmaan enää tiellä. Täytyy varmaan mennä auto alle seuraavaksi. No, ei lopulliseen versioon, mutta katsotaan nyt sitten. Joo, tässä on helpoin. Niin nytte. Joo. Kyllä Martelius tekee putken tähän, tai siihen vihreäseen. Joo. Tehdään semmoinen Endurance-tyylinen putki siihen. Yksi putki, 2,5 tuumaa. Okei. Mä teen nyt niin, että mä irrotan tehostimen tosta koneesta. Niin se olisi helpompi operoida sen jälkeen. Kamerasoveluksen pistää, jos haluaa jää. Joo, ei tullut. Okei. Kohta tulee konepelli hoki. Mä menisin tehdä siitä titaanilevystä tuohon imutorvien alle semmoisen pölysuojalevyä, pistää reunanauha siihen. Joo. Tehän nyt sähköä varmaan muuten tarvitse, kun eikö me saada se tästä niinku... Juu, ei siinä pitäisi, tää on irti, katsoa vaan mikä on missäkin kiinni. Ja sit ei tää käynyt sitten, sä niinku tän sä nostit. Kyllä sen pitäisi nousta siitä yli. Niin, tai sit nostaa tuon. Se pitikin alun perin mennä niin, sit kun mulla on jossain vaiheessa iso auto, että mä jollain maantiedusreissuun käyn vaihtaa pellit. Ne on, niihin oli muutenkin asioita Turkuun päin. Joo. Orenkallisen. Pesän. Oho. Niin kaikkea tämmöstä mä tein silloin. Oli aikaa kato töissä. Tää on teräksestä sorvattu, mihin tulee toi. Ja se menee tonne orkkispesään. Venttiilikopan tonne puohottimeen. Reikään. Siellä oli joku prikkatemppu. Siellä oli, kun siellä oli kato se ahtimen kannake. Mun piti tehdä sinne. Mä olin sit jo kiinnittänyt sen takaisin laturista, mitä just vasta jälkeenpäin. Siinä se linjan sovi, kun tästä on... Tää lirulla on lyhennetty sen kannakkeen takia. Mun pitää laittaa sinne semmonen väliaikaisempi. Saattaa semmonen, että se menee kaikki sinne. En mä usko, että tulee. Se on otettu sillä, että nostat se heti ylös. Niin... Mä dokumentoin tämän sotkemisen. Joo. Ei tullut mitään. Ingen paniikki. Mä oon varmaan ton vanoksen letkunkin tehtävä. Sitten se oli, tää oli sellainen projekti, että tähän niinku tehtiin ihan hirveästi kaikkea. Niinku tämän. Joo. Petrus on liekeissä. Demari Petrus. Volkkarit myyntiin. Pakko ottaa valokuva välillä. Vähän jättän todistusaineen näistä. Missä näistä? Painat siitä sangasta alaspäin. Eikö se ollut? Toi on paras AMP. Liittimen oli... malli toi, kun suuttimissakaan ei oo tota. Se täytyy kaivaa sillä aina. No joo, se on öljyn lämpömittari varmaan. Mut onks tuo niinku... Täytyy tutkia vähän, mihin ne menee. Se on varmaan tonne sanakerrasiin. Onks sisällä mitä lisänäppäreitä? Kato, täällä on jemmas. Oikein koloa tehty, kato. Tiiäks mikä tää on? Se on joku tota... Tää on pre-faceliftin ABS, joku... airbagin hidastustunnistimen johdon pää, mut kun ei tässä ole edes paikkoja airbagin hidastustunnistimille enää, niin ne on ollut täällä siitä saakka piilossa. Ajattelin, että se on vantri. Se on joku tommonen... Tässä ei airbagit lauke tässä autossa. Mm. Ne menee moottorijohtosarja, ei tässä ole mitään. Ne tulee mukana. Paisari voisi irrottaa. Niin pääsi siirrottaa sitä ekua sieltä. Sitten siellä on mappianturin letku, en tiedä mistä se menee. Kyllä se autoharrastus on aika erilainen jossain pienemmässä kylässä. Juu. Verrattuna Turkuun tässä Turun keskustan läheisyydellä, kun harrastaa. Niin. Suhtautuminen 10 autoraatoon ja tilojen hinta ja kaikki niin on pikkasen erilaista. Mä oon kupittaa vaihtanut suutinputket. Joo, se on kyllä aika arvostettavaa. Ei kyllä kaikkien mielestä. No joo. Ahdasta silti. Olis. Noin. Nyt on varoa, että me rikotaan nyt. Tämä on
pitänyt olla tuolla vielä. Siellä on mappiletku. Tää letku. Me oltiin Vuosaaressa menossa laivaa. Ja tsekkini oli tehty. Ja ahtaajat viittoi just, että nyt autot jonosti niin kuin laivaa. Tämä auto on lähtenyt käymään. Ja mä ajattelin, mikä tässä nyt on? Sitten mä hokasin, että se mappanturin letku jäi pikkasen huonosti. Muut autot meni ja laiva oli lähdössä. Mä otin viimeisenä siellä kentällä tsekkinin jälkeen. Kaikki muut oli jo laivat. Mulla oli nämä boksit täältä auki. Sitten mä löysin täältä, että ei hitto, tää letku on kaksinkerroin. Pääsin sen suoraan ja käskin kaveri startata ja auto lähti käymään. Äkkiä pelti kiinni ja laivaa. Mistä sanoit, että mistä autosta tää oli? Varmaan E30. Liitin samalla, niin vai oletko modern? Mikä liitin? Hyvä. Hyvä kysymys. Hyvä kysymys. Tää on nyt lohdas väli. Kyllä se on pahaukku silti. En välttämättä ota. On aika tosta välistä. Mahtuuko tää tulla täältä pois? Mennäänkö sitä pelti ottaa irti? Mä olen saattanut sen kyllä sillä irrottaa. Joo, mä muuten ehkä vähän tunnistin se äsken. Joo. Mulla olisi vii. Mulla olisi kyllä tuo Commodore 64 kiloa sisään. Porukalla kertaa. Viiä. Joskus joulussa tulee pelata. Joo. Mä myin mun viin kahta Ben & Jerry's jätskiä vastaan ja mun kaveri on vieläkin auki ne mulle. Siitä on 6 vuotta. Nyt otat korkona yhden semmoisen uuden, kun nyt on niit Magnum, niit Baitseja. Ah, joo. Semmoinen niin kuin korkona. Joo, juu. Tiedätkö te, mistä tää on tehty? Tää pensakiskosuoja, tää pelti tässä. Huomaatko, siihen on viilattu pultilla niin kuin tasot? Joo. Se on Ikea löytönurkasta, joku kaapin päälle. Mä olin sanomassa, että joku räystäisi lantaa. No ei paljon eroa. Eli tässä on niin kuin vakio johtosarjaan. Muistaakseni M50 Nonvanos johtosarjaan tehty johtosarjamodi. Motronikin boksissa oleva Megasquirt. Kakkonen, missä on mappiohjaus, eli sinne boksi menee letku. Ja tavallaan niin kuin kaikki on Boltonia E36. Joo. Ja nyt olisi tarkoitus Bolt onata ne eteenpäin. Vanhaan diplomaattiautoon. Mm. Ja siis kaikista hauskin tässä on se, että tämä kone on sellaisesta tekniikan vaihto 316 sedanista, mikä on todennäköisesti 95% todennäköisyydellä mun ammattikoulukaverin aikanaan hankkima ja swappaama 90-luvun lopussa. Tää auto, valkoinen 316, mulla on joku kuvakin siitä jossain, missä oli ihan hirveet vaneri, Sikaflex, Hifi-rakennukset, takaluukus. Niin seisoi Härkämään parkkipaikan yli 10 vuotta. Ja sieltä se auto päätyi mutkien kautta mulle purkuun. Ja tää kone oli siinä. Ja mä oon purkanut sen auton 2010 tai 2011. Se auto oli seissyt melkein 10 vuotta. Niin miettikää, miten uusi tämmönen, tää varmaan 523 moottori. Miten uusi tää kone on ollut, kun se olisi vapattu vuosituhannen vaihteessa E36-316 se. Ensinnäkin, mitä sen auto on maksanut. Ja toiseksi se, mitä tämmönen vaihtomoottori on maksanut. Niin nyt tämä menee takaisin Suomi 316 sen tämän moottorin. Mä oon tehnyt nää letkukarat. Joko hitsaamalla tai koneistamalla. Myydän E36M3 öljysuodatin jalka. Sille ei ole enää tarvetta. No mikä se nyt on? Sä oot ainut, ketä voi tietää. Niin onkin. Toi ei mennyt mihinkään. Tää on joku optio. Ei sitä ikinä kytketty. En mä muuten ikinä varmaan kytkenyt sitä. No, optio on ollut öljylämmölle. Ei se mitään. Mut mihin tää menee?
Se on toi. Se menee vaan tänne. Eli otetaan tää nyt pois. Tää on jotain konettua mä. Kun mä oon ollut sieltä pois yli 10 vuotta, niin voi varmaan mainita. Tää on tää konettua mä varastot otettu suojaputkeen. Varmaan jotain, kun ois heitetty muuten roskiin. Nääkään ei menisi täällä. Mä oon tehnyt tän niinku seivattuna. Tän piti olla tyhjä tän välin. Mut tuli niin kova kiire, että mulla ei ole muuta vaihtoehtoa, kun vetää ne johdot tuolta. Eli tää on vähän niinku kompromissi. Olisitko sä vetänyt ne sisälokarista? Olisin varmaan. Mun piti alun perin siirtää sulakerran sieltä. Oho. Toi on vapaana. Toi on irti. Toi menee tonne. Näyttää mukavalta. Tää homma. Niin. Tää on kyllä aika nyt oikea homma. Olemmanko se auto? Noin. Joo. Ja siellä oli plussana paikka. Joo. Mitä jää? Tulee se kuulettu. No niin. Nyt on purettu auto alta, pakoputki pois. Kardaani etupätkä irrotettu nivelestä. Vaikasta lampan johdot on irti. Ne on vedetty pois. Moottorin johtosarja irrotettu. Takakannake on irti. Nyt ei enää moottorin korvat ja takavesiletkut kiinni. Ja sitten me saadaankin ruveta nostaa moottori pois. Ja pitkästä aikaa pääsi ruuvaan niitä ruuveja, mitkä olet joskus aikanaan kiinnittänyt. Ja ei muistanut kaikkia ratkaisuja, mitä on tehnyt, mutta nyt kun niihin törmäs uudestaan, niin muistaa, että tuolla on joskus tullut rakennettu. Esimerkiksi just tuon vaihde kävi telineen etukiinnitys, niin siellä oli joku itse sorvattu pusla ja niin edespäin. Otetaan moottori pois. Kyllä mä otan tämän, jos tämä tulee sillä tavalla, kun se neloskone, kun mä otan tämän täytenä voimalinjana kardaani etupätkinen päivinä täältä. Joo. Pois. Tässä on kyllä autenttinen meininki, kun katsoo noin pukkejakin. No, me ukko tehnyt joskus jossain puuta, joku metallitaverista. Joo. Se on mahdollisesti noiden päällä rakentanut tää auto. On käytetty varmaan silloinkin. Joo. Kardaani liukuholki muttori lähti sormiin. Mhm. Niin lähti muuten M5-stakin. Joo. Joo. Se silloin kolisteli jotain sieltä. Joo. Moi. Nyt tää on periaatteessa kohti laajakaista johdot. Seuraavaksi saa irrottaa oman keskitunneli. Tai kardan tämän keskikonsoli. Ja kyllä tää tänään vielä tippuu. Joo. Ihan helposti. Se on kiva, kun mä kuvaan. Oh! Best! Asiat pitää dokumentoida. Joo. Täällä on yksi M3 pakoputki. Muuten ihmiset luulis, että nää tapahtuu itsestään nää. Niin. Siit vaan äkkiä. Tän vois vetää sen. Tässä maksaa katit jo varmaan 3-400. Siinä oli pieni klomma, että jos se kelpaa M3 entisöijällä, niin se voi myydä sitten katteena. Noin. Se jujuhan tässä on just se, että ei tässä edi kukaan edes hoksata, mitä täällä on tekemässä. Tässä ei huudella missään ja sitten joku vaan näkee. Ovetaan peltin auki. Hetkona, ei tässä kävikin näin. Että auto pitää olla valmis ennen kuin julkaistaan mitään matskuissa. Niin. Moni on varmaan missannut tämänkin auto ihan täysin. Juu. Kyllä. No niin. Joo, täällä on kun täällä on näissä tikkarispuslis, niin powerflexit. Ja tässä meni tää pakosana niin läheltä, että mun mielestä tää on semmonen, kun mä en ollut varma, että onko se liian kuuma paikka. Niin meidän mutsilla oli joskus toi lounasruokala ja pitopalvelu. Ja se leiposit aina niinku
leipomuksia niin kuin vitriiniin. Munkkeja, viinereja ja kaikki tämmöisiä. Niin. Sitten kun se lopetti, niin sieltä jäi semmoiset niin kuin suurtalousuunipellit, semmoisessa uunissa, missä on paljon. Niin kuin esimerkiksi jossain Sittarin kahvipisteellä näkee semmoinen, missä on 15 peltiä päällekkäin niistä telineistä. Niitä peltejä oli jäänyt, niin mä semmoisessa vanhassa uunipellissa, missä oli jotain viinereja ja tuota munkkeja paistettu, niin leikkasin tämmöisen hyvän palan ja taittelin siitä tämmöisen lämpösuojan tähän puslan pesän viereen. Eli siinä on paistettu munkkeja aika paljon joskus. Ainoa uunipelti varmaan Suomessa, missä on paistettu satoja munkkeja ja ajettu Nürburgringille. Siinä jotain niitä aikoja, kun mä oon tätä autoa rakentanut, niin mulla on vähän sinne vaiheet. Mä luin vähän liikaa internet-uutisia. Sitten jossain Nostradamuksen kirjassa oli annettu joku päivämäärä, että milloin maailma loppuu. Ja sitten siihen piti liittyä joku semmoinen... No oliko se Maijan kalenterin oli. 2012? Joo. Joo, joo. Niin mä oon just silloin tätä autoa rakentanut. Joo. Tai sinä vuonna. Mä muistan vaan, että mä luin vähän liikaakin niitä uutisia, mä nyt välttämättä niinku uskonut, mutta kyllä mä oikeasti sillä hetkellä muistan, kun se hetki piti olla, mä ajattelin, että tapahtuuko nyt oikeasti jotain. Mm. Ja sit piti soida semmoiset, että on puhuttu niinku tuomiopäivän pasunat. YouTubessa oli siis se video, kun joku jossain mettässä, sit kuului vaan semmoinen niinku torven sointi, semmoinen niinku maailman kokoisten torvien sointi. Niin ne oli vähän jopa kriipyi. No joo. Onko sä nähnyt sen leffan 2012? Nää jollain asuntoautolla halkeavaa maata karkuun. Ja... Olen muuten itse asiassa, joo. Joo. Mä olen ehkä just siitä just kattonut sen joskus, joo. Että se kiinnosti. Joo. Mut kyse oli vähän semmonen... No ei ehkä pidä sanoa pettymys, kun ei mitään tapahtunutkaan sinä päivänä, mutta... Niinpä. Kyllä sitä vähän odotti edes jotain. Joo. Meillä on tuo jotain kirjaa. Niin ne piti ottaa, joo. Paminaan sulake, ei kun eläet. Sitä pitäisi varmaan nyt oikeasti ruveta nostamaan pois sieltä. Mä luulen, että rupeaa olla se vaihe. Sit siellä ei oo enää kuin... pari vetiä. Mutta ei sitä laatikkoa tarvii riiputtaa alaspäin hirveästi. Ei kauheasti, mutta nyt meillä tarvitsisi olla täälläkin päässä tämmönen. Se olisi nyt niinku muuten siinä, mutta mä en matuksen ohjausakselista ohi. Hei, mikä helvetti tätä nyt vaivaa? Mä olen ihan takuu varmasti joskus ottanut tän tällä lailla pois täältä. Nyt on tuo tulipeltti. Raus enempi tilaa. Niin kun siinä on semmonen akseli, siinä keskellä semmonen tappi, niin se on niinku siinä ohjurina tavallaan toimii vielä. Sen takia se ei vielä mene siitä ohi. Joo, kun mä muistan kun jossain... Swapis lyhennetään tuota päätä. Ja jos sitä lyhentää liikaa, niin se akselit lähtee pois, kun se tulee se sokka vastaan. Siinä on niinku kaksi. Siinä on niinku holkkiomainen se tavallaan se akselin pää. Siellä on sellainen sisätappi. Niin se on varmaan niinku milli ulkon tosta akselin päästä. Niin sen takia, vaikka se tavallaan liikkuu jo, niin se ei tule pois sieltä vielä. Nouseeko se noin korkeaa? Mitäköhän se muuten nyt on se vetolaipan mutteri? Se ei oo täällä, onko se tuo auto alla? Oh. Joo, no mun täytyy muistaa ottaa se. Moi. Nyt ne pakosarjat ottaa, lisäksi käännettyä vähän. Tarkka sovite. Joo. Saanko laskea vähän?
Saat. Näin miettikää, että nämä tölkeet on rakennettu Suomi. Niin. Ja hiaseet. Ja kohti yksi bemari. Niin. Kuinka pitkä sä haluut sen? Oota nyt. Ottaa renkaaseen toi. Mennään vähän takaisin tässä. Mennään vähän pidemmälle vielä. Ei se paljon. Tätä pidemmälle ei mene. No jätetään siitä. Joo. Sitten vaan ottaa puupalikoihin. Mä luulen, että se on just tehty se iso palikka tähän alle, jos se haluaa laittaa. Mutta jos sitten tänne korvaalle joku, niin sitten saadaan toi tulee paino se pois tuolta. Eikö se voi Kalle laittaa tuohon? Poikittain. Sieltä jää se johtosarja nyt väliin, tai siis se plussakaapeli. No ei sinne jää. Sitten vaan tuohon joku. Joo. Ehkä noin. Noin ja sitten siitä, joo. Se oli ihan kuin tehty sinne. Joo. Sitten se vaneri vaikka sinne vielä. Ja noin. Noin. Tonne voi ehkä pistää. Niin, mutta mä haluan, että se nojaa enemmän tonne päin. Mm. Okei. Okay. Noin. Niin. Usko se siihen? Yksi liina yli. Joo. Ei se sit minkä lähellä, että saa antaa rollia. No katsotaan. Niin. Painaa maksimia. Mm. Niin. Tasa täyskaa. Joo. Nyt on M50. Vähän kuulainen. Tää on M52 itse asiassa. Joo. Tässä on M50 venttiilikoppa ja jotain muutakin. Piti sanoa niinku laulus. Niin. Niin tota, sit kun se oli valmis, siinä oli 6-vaihteen laatikkoa remmiä siinä alumohtoon, niin se painoi saman verran kuin silloin alumohtoon. Onko toi 6-vaihteen? Ei enää, se hajosi silloin. Ai. Mut eihän se siitä mihinkään lähe, jos toi... No ei se kun lähe. Luotettaisiin siihen. No ehkä. Tölkkimys on M5-kappale. Aika siisti. Juuso sanoi aikaisemmin, ettei tässä ole ikinä näin paljon hevosvoimia ollutkaan. Mun teollakin se on ollut 3.2 kutosbokseri. Oho. Entä nämä lampiapiuhat sun? Ne tarvittais, joo. Olisin mä sen voinut parempaa paikkaa mennä. Me hiukan eteenpäin joo. Mä luulen, että mä ehkä pärjään. Katsotaan mitä Matadori on mieltä sitten. Ja helposti. Huomaa, että salilla käyty. Oo, kato. Mulla ois käyty niin paljon tuossa VG-vokissa. Juu. Siihenhän mahtuisi vielä yksi moottori lisää. Niin. Tämmönen tölkki olisi hieno, kun olisi suora 12. Niin vielä se mahtui mennä. En muuten tiedä. No täällä on yksi samanlainen purkis jo. Okei. Onko se? Mä oon näitten ja isompienkin kutosten kanssa touhunut. Niin toi näyttää nyt jotenkin paljon suuremmalta. Niin kuin, jos mä olisin arvioinut niin koko ajan, mä sanoisin, että M30 ja S3 on tämän koko. Niin. Jotenkin unohtunut. Juu. Eihän tääkään pieni moottori ole. No ei. Siinä on se nokko tehty. Yleensä joku musiikkivideo. Joo. Ja, mutta se, että jos sen puomin vaan nostaa ylös, pitää hetken paikalla. Ai niin on. Totta on. No ei. Joko peruuta vaan? Otetaan ne puut ensin pois. Mm.
Mikäs on Toni nyt niinku plan? Plan on nostaa K pois ja valmistella konehuone ja nostaa N52 tilalle. Kyllä, ja kyllä. Sitten ajaa auringonlaskua ja sitten laittaa hintalappuja. Voi jatkaa seuraavaa projektia. Mikäs oli projektin aikataulu? 2 päivää? No jos me lauantai ajettaisiin, tämä nyt kello on tunnin päästä perjantai, niin jos me lauantai ajetaan, niin mä oon ihan tyytyväinen. Joo. En mä näe mitään ongelmaa, ellei me jotain rikki. Jos joku hajoaa, niin se on ainut. Mutta ei tässä pitäisi olla mitään ongelmaa. Meillä on tekniikka, missä on kytkimet kaikki paikalla. Niin sinne ja ajoon. Ja avot. Ajoon. Kumit katoa. Yes. Para mi gente, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ahora sigo cantando y sigo gozando, yo sigo cantando.